Tervetuloa taas tänne Leffahullu-podcastin pariin. En ole aiemmin nähnytkään hirveästi Evil Dead-leffoja. Muuta kuin sen alkuperäisen vuoden 1981 Evil Dead-elokuvan. Nyt kuitenkin uusin elokuva, tätä kauhuelokuva-franchisea on tulossa elokuvateattereihin, joten mä päätin katsoa tämän edellisen elokuvan Evil Dead Risin, joka tuli nyt sopivasti takaisin HBO Maxiin. Tämän elokuvan on ohjannut ja kirjoittanut Lee Cronin, jonka The Mummy herätti muutama kuukausi sitten kovasti puhetta, kun se tuli ensi iltaan. En ole sitä vielä nähnyt, mutta se on seuraavaksi myös tässä listalla. Mutta miten tämä Evil Dead Rise sitten toimi? Miten näyttelijät suoriutuu? Tai koska tämä on kauhuleffa, niin oliko se pelottava? Niin näihin haetaan vastauksia arvostelusta. Mutta ensin täytyy totta kai mainita, että hei, jos katsot YouTuben puolelta, pistä peukkuun, jos tykkäät tästä. Pistä kanava tilaukseen. Muistutukset kellosta päälle näet aina, koska tulee uutta sisältöä. Kanavan tilaaminen on sinulle ilmaista, mutta auttaa tätä kanavaa ja minua todella paljon. Eli oikein iso kiitos kaikille, jotka olette tilanneet tämän kanavan. Jos haluat lisää auttaa Leffahullu YouTube-kanavaa, niin kanavan jäseneksi voi liittyä. Kanavan jäsenet muun muassa näkee videoita ennakkoon, saavat nimensä johonkin päin video sekä sitten aina jakson kuvauksiin. Ja näin voit näyttää, että olet kanavan tukija, kanavan jäsen ja oikein iso kiitos kaikille jäsenille. Nyt arvostelun pariin. Evil Dead Rise. Tässä elokuvassa idea ja tarina on päällisin puolin varsin kunnossa. Etääntyneet siskokset Beth ja Ellie tapaavat toisensa pitkästä aikaa, mutta kun Ellien lapsista yksi löytää kuolleiden kirjan, onnistuu hän herättämään demonit, joista yksi sitten riivaa Ellien ja sitten tämän sisko ja tämän Ellien lasten pitää selviytyä demonia vastaan ja yrittää säilyä elossa. Mä en lähde enempää spoilaamaan tarinaa, jos joku ei ole sitä vielä nähnyt. Se, että äiti riivataan tässä, niin sehän nyt kerrottiin kaikissa mainosmateriaalissa ja trailerissa. Ja ehdottomasti tämän leffan parasta antia on juuri tämä Ellie ja häntä näyttelevä Alyssa Sutherland. Jotenkin se demoninen maskeeraus, demoninen äiti toimii todella hyvin. Välillä vetetään ehkä pikkusen liikaa yli se, pikkusen koomisuuden puolelle, toki Evil Dead-leffoista tuttua, mutta ei ehkä liikaa. Ja mun mielestä Sutherland vetää todella mahtavasti yhä niin kuin sekopäisemmäksi muuttuvan Ellien rooliin. No, puhutaan samalla muista näyttelijöistä. Ellien siskoa Pethiä näyttelee Lily Sullivan. Hän vetää myös varsin hyvän roolin ja hahmosta muodostuukin tämän leffan isoimpia ja tärkeimpiä hahmoja. Nuori Nell Fisher näyttelee Ellin nuorinta lasta Cassidytä. Ja Fisher toimii tosi hyvin tällaisena nuorena pikkutyttönä, joka sitten joutuu kokemaan aikamoisia karmeita asioita. Fisher toimii tosi hyvin ja jotenkin hauskaa nähdä häntä tällaisessa pikkutytön roolissa, kun sit pari vuotta tämän leffan jälkeen hän näytteli Holly Wheeleria Stranger Thingsin viimeisellä kaudella ja siinä oli myös todella hyvä rooli. Gabriel Eccles ja Morgan Davies näyttelee Bridgettiä ja Dania, tämän Ellien kahta vanhempaa lasta. Ja ne toimii varsin hyvin ja mun mielestä tässä on hyvin se, että näiden Ellien lasten välille saadaan tämmöinen ihan kiinnostava sisarussuhde. Pikkuisen naljaillaan toisille, pikkuisen kiistoja löytyy, mutta silti hahmot toimii tosi hyvin yhteen. Kuten sanoin, tässä on ihan hyviä semmoisia säikyttelykohtauksia, pööhetkiä, pikku jumpscare-kohtauksia. Mukana on myös body horroria sekä sitten sitä demonista riivausta, yliluonnollisten menoa ja pikkusen kunnon splatter-kauhuja unohtamatta. Mutta tämä ei
ihan hirveän pelottava ole. Tai no, paikoin on hieman sellaista ehkä epämiellyttävää fiilistä, pikku ahdistus, pelotusta saattaa tulla. Elokuva rakentaa hyvin tehokkaasti sitä ahdistavaa ilmapiiriä, nostaa kierroksia kohtaus kohtaukselta ja välillä kyllä ehkä jännittää jonkun verran ja tulee semmoinen niin kuin epämiellyttävä olo, mutta sitten loppu vähän lässähtää tässä. Sinänsä ehkä ristiriitaisesti sanottu, että ei ollut pelottavaa, mutta tämä sinänsä oli pikkusen. Mutta vähän mulla jäi ristiriitaiset fiilikset tätä katsoessakin. Ja tämä elokuva lainaa ihan selvästi niin kuin kohtauksia suoraan siis. Muun muassa Manajasta on sen tyylisiä kohtauksia. Sitten Hohdosta ihan suoraan ainakin yksi kohtaus. Carpenterin The Thing-leffasta on jotenkin, ja just semmoinen Carpenterin tyylistä semmoinen body horrori, mitä tässä leffan lopussa on, niin se ei itselle oikein toiminut tässä. Ja tässä on siis paljon myös saman tyylisiä kohtauksia kuin ekoissa Evil Dead-leffoissa, ja ne on aika tahallisia silmäniskuja leffasarjan faneille, ja jotkut niistä oikein jopa huvitti itseäni, että ne on niin kuin ihan suoraan luotu uudelleen tämä legendaarinen kohtaus. Tämä idea siis toimi tässä ihan hyvin, niin kuin mä sanoin, ja tämä leffa näyttää hyvältä, kaikki maskeeraus ja sitten suurimmaksi osaksi praktikaaleilla tehdyt efektit ja tämmöiset demoniset riivausjutut ja näin toimii tosi hyvin. Ja maskeeraustiimi kyllä ansaitsee ehdottomasti tosi isot kehut, sillä siis oikeasti ne riivatut hahmot, ne on hito ällöttävän näköisiä. Maskeeraus saa aikaa semmoisen niin kuin oikein epämiellyttävän näköisiä vammoja näille, mitä näille riivatuille aiheutuu. Ja siis varsinkin just tämä Sutherlandin Ellille, joka on se pää riivattu, niin ai että on tosi creepin näköistä ja hienosti tehty. Ja koodilla Leffahullu 15 saat nyt 15% alennusta Bad Record Storesta. Eli Bad Record Store on tämmöinen verkkokauppa, josta voi käydä ostamassa itselleen fyysistä mediaa. Eli tykkäät sitten elokuvista ja sarjoista tai vaikka CD-levystä, vinyleistä tai C-kaseteista, niin Bad Record Store on sinulle juuri oiva paikka, josta voit ostaa nämä fyysisenä hyllyyn itsellesi. Sivustolta löytyy esimerkiksi kaikille leffadikkareille mielenkiintoisia julkaisuja. Sieltä löytyy leffoja esimerkiksi, mitä ei enää välttämättä muualta löydä, koska ne painokset on aikaa sitten myyty loppuun. Sieltä löytyy mukavasti pohjoismaalaisia julkaisuja tai Suomi-julkaisuja, eli sellaisia, mitkä moni varmasti haluaa hyllyynsä ja tykkää keräillä. Ja sieltä löytyy oivaan hintaan kaiken näköistä mukavaa leffaa ja löytyy 4K:na, löytyy Blu-rayna, löytyy DVDnä, ihan mistä sitten formaatista itse tykkäät. Ja kuten sanottua, myös jos dikkaat esimerkiksi musiikista, vinyleistä, CD-levyistä, C-kaseteista, niin Bad Record Storesta sellaisia löytyy. Ja kun käytät koodia Leffahullu15, saat sen 15% alennusta. Ja kun vielä menet YouTuben puolelta, tuossa kuvauksissa alta näkyvän linkin kautta sinne Bad Record Storeen, niin sitten vielä meikäläinenkin hyötyy siitä jotain. Eli kannattaa ihmeessä käydä tuon linkin kautta, ja sitten kun käytät sellaisen koodin Leffahullu15, niin saat sen 15% alennusta. Eli mikä sen mukavampaa pikkualennus, kun käyt ostamassa itsellesi hyllyyn omaan leffakokoelmaan lisää täytettä. Se, että elokuvan tapahtumat sijoittuu yhteen tämmöisen kerrostaloon, joka on rapistumassa, on myös varsin toimiva idea. Vaikka ehkä nähtyä, mutta silti hyvin toimii tässä. Tässä leffassa myös roiskitaan verta oikeasti ihan litrat tolkulla. Ihmisiä revitään riakaleiksi, muutama inhottava semmoinen kohtauskin löytyy, niin kyllä mä vähän ihmettelen, miten tämä leffa oli vain K16. Siinä on kyllä ehkä semmoinen, että se olisi voinut, tai yllättävää, että se ei ollut K18. Tämä leffa on tyylikkäästi kuvattu, siinä nähdään hienoja kuvakulmia, kameran käyttöä, valaistus on tosi oivallista ja sopii
sopivasti kauhuleffoille tämmöistä synkkää. Lavastet on hienot ja just se kerrostalo, mikä vetää ihan viimeisiään, niin mun mielestä se on tosi oivasti tehty. 1,5 tunnin kesto, se on varsin sopivan napakka, vaikka siihen mahtuu ehkä pikkusen semmoisia ylimääräisiä kohtauksia. Esimerkiksi alussa nähdään tämmöinen täysin irrallinen mökkiprologi, mikä ei oikein istu tähän leffaan. Siinä on semmoista pientä tunnelman nostatusta, mutta muuten se ei oikein sovi tähän. Ja sitten lopussa on pikkusen lattea se body horror-kohtaus, mä en oikein siitä välittänyt, mutta tää oli varsin ok, hyvä leffa. Mä antaisin arvosanaksi täällä varmaan semmonen 3 tähteä, eli ihan hyvä. Et kyllä tämän parissa varmasti viihtyy ja saa hyvän semmosen niinku alkulaukauksen, jos menee katsomaan sen uuden Evil Dead Burn-leffan, joka siis on ensi-illassa ensi viikon perjantaina 10.7. Mä en ole ihan täysin vielä päättänyt tai kattonut, että kerkeekö mä sitä kattoo, mutta mahdollisesti menen sen katsomaan. Mitä mieltä sä oot? Onko sä nähnyt tämän leffa? Tykkäsitkö? Et? Miksi et? Mikä on sun suosikki tässä elokuvasarjassa? Paras osa sun mielestä? Odotatko sä jotain siltä seuraavalta leffalta tai haluatko nähdä jatkossa vielä enemmän Evil Dead-elokuvia? Laita kommentteja ja laita Leffahullu somekanavat haltuun ja ei muuta kuin ensi kertaa. Moro! Ai niin, Lee Cronin ihan ok ohjaaja, kirjoitus. Vähän olisi ollut ehkä viilattavaa, mutta aika ok. Kiinnostaa nyt se Maminkin näkeminen. Täytyy katsoa se kyllä oikeasti seuraavaksi.